hemmetin vika, että täällä ei tango soi. Perhana! Tuu aikaisemmin töistä. Mä harjaan hampaani, haisee hyvälle. Mä tuon sulle vitossarja. Sä tälläät itses nätiksi. Me mennään ulos syömään. Me hommataan sille saamari Joonatanille BMW. Ja vaan tää kaikki sen takia, että me saatais olla kahdestaan. Eikö me juuri äsken sovittu, että se, mitä sinä ja Aaro teitte, se niinku ikään kuin jää niinku salaisuuden? Jumaliste! Mun auto on kadonnut. Jos mä en näe mun autoa siinä, minne mä sen jätin, niin miten mä vois olla varma? Auto on Vitossarja. Mitäs helvettiä? Puhutaan sitten! Puhutaan vaikka maailman tappiin asti! Jos se tekee sut onnelliseksi. Ala vetää. Toivottavasti karhu syö sut. Mä ampusisin sut. Mutta tässä ei oo panoksia. Tervet. Jaha. Mä ajattelin, että vastaanotto olisi ollut vähintäänkin penseästä. Ei, siellä oli joku kauhea tiede, jota oli puhunut kaikkien herroja. Oi perhana!